Hei! Ensimmäisenä haluan sanoa, että videossa on materiaalia, joka ei ehkä sovellu kaikille katsojille. Kolmas. 137 ihmistä kuoli SS Morro Castlella riehuneessa tulipalossa. Onnettomuudesta syytettiin henkilökuntaa, koska he olivat ottaneet käyttöön vain alle puolet pelastusveneestä ja niiden sisältäneen liian vähän ihmisiä. Ihmiset eivät laivalla osanneet käyttää pelastusliiveä, joka johti niskamurtumiin ja hukkumisiin. 2. Empress of Ireland. Empress of Ireland oli höyrylaiva, joka oli tarkoitettu Quebec Cityn ja Liverpoolin väliseen Atlantin siirtolais- ja matkustajaliikenteeseen. 28. toukokuuta 1914 Empress of Ireland lähti Quebec Citystä kello 16.30 määränpäänään Liverpool. Laivalla oli 1477 matkustajaa ja miesten jäsentä. Seuraavana aamuna alus kulki pitkin Saint-Laurisen jokea tiheässä sumussa. Kello 2 aikaa sumusta työntyi esiin norjalaisen hiililaiva Storstadin keula. Storstad törmäsi Empress of Irelandin oikeanpuoleiseen kylkeen, ruhjoin siihen valtavan aukon. Storstad säilyi vahingoittumana, mutta Empress of Ireland alkoi upota nopeasti. Turmassa kuoli 1012 henkeä, vain 473 pelastui. Ensimmäinen, Titanic. Titanic oli varustettu vain 20 pelastusveneellä, jotka olisivat kantaneet vain 1174 ihmistä. Titanicin hylky löydettiin vasta 73 vuoden jälkeen uppoamisesta. Titanicin onnettomuudessa kuoli 1517 ihmistä sen neitsytmatkallaan 14 ja 15 huhtikuuta välisinä yönä törmätessään jäävuoreen. Onnettomuuden jälkeen solmittiin vielä voimassa oleva Solas-sopimus.